Hey, what's up, Riz? Tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Mun nimi on Dr. Blaze, jos sä oot tuus täällä päin, sä tiedät, mitä sun pitää tehdä. Tai sä et välttämättä tiedä, koska sä tuus täällä päin, joten pelaa mun kanavaa, pistä iso liikeputus käyntiin 27, eli koska mä saan tälle videolle. Kiitos paljon siitä. Nyt meillä on Holy Agency solo-muodossa antamaan jengille headshottia. Mä oon tässä pelissä antaa niin monelle headshottia, kun mä pystyn. Mä otan tapaa tässä taktikalin chillisti. Miten teille menee? Mutta toivottavasti teille kaikille menee hyvin. Uusi season tulossa, mä oon tosi iloinen siitä. Mä jaksan tätä seasonia. Mä nyt kyllä legit jaksaa enää, tiiäksä. Hengillä on mennyt motti tähän. Legit, laita alas kommentti, jos säkin odotat. En seasoni enemmän kuin mitään muuta tässä elämässä. Koska mä ootan. Tää on niinku, on kestänyt vaan liian kauan, bro. Mä en niinku jaksa tätä. Like, I'm dumb, bro. Okei, mennään takas ylös. Hop, hop, ottaa. Kuule, tänne meni yksi, kaksi äijää. Oho, iso pottu, bro. Nyt mä en jaksa. Oh, tossakin on äijä. Okei, käydä rakennapa iso pottu. Niin meillä on kaikki hyvin sen jälkeen, on. Tää on mun eka peli tänään, sen takia mä voin olla vähän bambi. Hetkellä, joten antakaa mulle anteeksi. Ja mä teen muuten, mä teen just, ei mä teen muuten nykyään, mutta mä teen nyt just silleen vähän aikaa sitten TikTokin. I'm done. Niin, jos sä olet seurtamaan TikTokissa, on Dokke tässä. Mä teen sinne aina silloin tällöin videoita TikTokia. Niinku en lupaa, että se olisi hyvä. Mä jätin nyt jonkun aseen tonne, mutta tää. Kuulin äijän täältä. Te tiedätte, jos mä kuulin äijän, niin mä otan sen. Yo, bam! Bring it out here, boy! Oi! Oi, oi, oi! Mä otan tämän aseen. Jotenkin tuntuu olot, kun mä nyt näen. Et mun kuuluket. Joku tulee. Oliks toi ton? Mikä toi oli ton trappi? Mä luulen, se oli mun trappi. Ja tuntuu nyt oudot oikeesti olla täällä. Mennään. Mä luulin oikeesti, että toi on mun trappi, sen takia mä menin sen päälle. Oh my god, miksi mä kuulun nyt näin huonosti tästä? Okei, mä otan hiukset pois. Sori, mun hiukset on niinku silloin tällöin täällä päin. Antakaa anteeks. Noniin, nyt mä kuulen vähän paremmin. Mä no, hiukset on tänään vähän, tiiäks sä, off of the zone. Mä ei mitään, mä saatiin sillisen tappoja, bro, goddamn. Goddamn, goddamn, sä oot hukas, boy. Lasten synttärit on se, missä sun musa soi. Okei, mukaan, boy. Sun on homma halus. Ai niin, mä oon lovi muuten, pitää sekin. Ai. Ai. Mun jengi on pelannut, tiiäks? Arena täällä, mun jengi arena pelaaji täällä. Mun on tullut mennä mun kaino. Mennään nopea korottaa meidän hyvät aseet paremmaksi aseeksi. 3 tappoa so far so good. Täällä mä kuulen nopeasti äi, bro. Mut joo, ensi chapter on tulossa tässä kuussa. Tää kuu on se kuukausi, mitä me ollaan kaikki odotettu innoissamme. Mä oon ainakin odotanut, bro. I don't know about you, but mä oon ainakin, bro. Skipataan naatit. 1-2 puuta nopea tästä. Box. Mä just katon. Mä aina silloin, kun tällöin katon mun vanhoja videoita. Tulee niin nostalgia feels, bro. Like legit niitä aikoi. Mä asun toisessa kämpäs silloin. Se oli eri aikoja, bro. Eri aikoja. Different times. Milloin sä oot muuten tilannut mun kanavan? Mua kiinnostaa. Laita alas kommenttia, että monta tilaa. Jos sä muistat yhtään, että monta tilaa mulla oli silloin, kun sä tilasit mun kanavan, niin laita alas kommenttiin. Mä luen muuten jokaisen mun videon kommentin, joka ikisen kommentin. Ja mä pyrin vastaamaan niihin, joten jos sano, mutta vastaan. Instagramiinkin saa muuten seurata. Tässä pelissä, bro, ei oo mitään haastat maastat, bro. Tässä pelissä mä halutaan ottaa sen dub. You know what time it is when I get the sniper, bro. Eli hengi muuten kysyi, että mitä sä mukas... Aino jokaisen videon kommentissa tulee kommentti, että bro, miten te sanoit ton videon aloittaa? Kun mä sanoin, että ei oo jarru, what time it is. Mä voin nyt sanoa sen, mä oon sanonut sen mun mielestä muissakin videoissa, mutta mä voin sanoa nyt tästä sen vuoksi, että jotkut ei välttämättä ole kattonut kaikkia videoita. Mä sanon ei joo, y'all know what time it is. Et, vähän niinku, että ei joo, kaikki tietää minkä aika on, tiiäksä, ei joo, y'all know what time it is. Mä oon vaan sanonut sen niin monta kertaa, niin se on nyt tosi niinku silleen, you know. Menee aika nopeasti, nykyään. Ei joo, y'all know what time it is. Mun on mennä tarvitse yksi sinne
isopottu, niin se on paras. Haluatte mennä tekemään meidän augi. Augista augin, ei vaan famasista augi. Voisi olla kyllä paremman shotgunin, mutta ei voi minkään. Läkä sambo, tän takia sinne famas on se ase, mitä te haluatte säästää. Tän takia sinne famas on OP. Nykyään. Ja koska ne oli myös niinku halventu nykyään, tai silleen, että ennen ne maksoi, ennen, jos olisi niinku siinä se liila aseen upgradattu, niin se maksoo suuri summi, bro. 250. Korjaa jos mä oon väärässä. Kyllä se on varmaan 250 jokaisesta matkusta. Eli 750 makso, mä muistan tän. Nyt se maksaa vaan 150, eli 450. Mikä on aika silleen puolet melkein, bro. Like, I take it, thank you. Mä oon muuten kohta 300 €, bro. Mä tiedän yhden äijän, joka on 400 €, bro. Joku 400 €, bro, niinku mitä, bro? Mä muuten huomasin, että nyt solo-käskupit loppu. Tän seasonin osalta ainakin. Silleen vähän tuntuu, mutta hypenaitit on vielä ainakin pystyssä, sen takia niinku hypenaitteja voi pelata. Tuolla ainakin jengi sodin on viimeistä päivää. Kun viimeistä päivää, niin mennään saadaan was popin. Was popin. Noi tomaattiheadit kyllä teki mieltä, eiks no. Tää on jotain matskuu, fam. Joko mä annetaan jollekin äijälle hedu. Mutta juttu on se, että me ei nähdä äijä, sen takia me odotetaan itse vähän matskua tästä. Meillä on kuitenkin tässä lapio. Lapioidaan vähän. Op. Kyykky alas. Kuka ei pysty antaa headshotia, no. Okei, okay, alue menee tonne. Mä mietin, jos mun menee ton ziplinein onnekin. Mut en mä sittenkään mene. Oo, fishu. Fisu. Loukki mä halusin kyllä ehkä jonkun. Tossa on sieni. Sienet on vaan niin niinku keissee, bro. Joku on. Matti, kato. Mitä mä sanoin? Check me out. Double dink the f- Yo, fam! Yo, tuu vaan tänne päin, bro, rohkeesti. Yo, wagwan, bro! Jengi on, bro, L2 pelaajia täällä päin. Miten sä hiilaa siellä? Anta hiilaa. Bro, miksi sä ampuisit mua, bro? Jos sä oot joskus tulossa stormista ja sä näet, että joku on sun stormi sun edessä tai jotain tollas, niin bro, älä ammu sitä. Ui, me saatiin myös harpuuni. Yes sir. Tääks tämmönen temppu nopea? Kyllähän me tehdään. Kaikki hyvin on. Katsotaan saadaanko tasa 50. Ei, 51, 48. 47. Ei se mitään, täällä on toinen onneksi. Anna mulle slurpis, bro. Yes, bro, älä, bro, miten mä dinkkasin siitä? Oh my. Oh, I see dead people. Toi oli aika lähellä, mutta aika kaukana. Oh my god, mikä alue. Yo, fam, mä menen kyllä tästä niinku biggie. Like, I don't give a damn. Tää on päivän eka peli. Tai oikeastaan kahden päivän eka peli, sen takia vähän bambeilu. Bambeilua näette. Pahoittelut siitä. Ainakin pari 1-2 headshotia on antanut jälkille. Kerron antaa ainakin. Setuppi video on tulossa tällä viikolla. Mä oon luvannut sen monta kertaa, mutta tällä viikolla jos ei tuu, niin voitte unsubaa mun kanava. Onko diili? Jääks se legit piiloo sinne, bro? Yo, fam. Okei, no jääpä sit sinne, bro. Jengillä ois napannut yks iso pottu kyllä, mut äijä tää alue. Mennään täältä alhaalta, niin tiiätsä. Koska jos me teemme, aina pitää miettiä mitä rotateittaa. Jos se rotateittaa ylhäällä, niin sitten tiedät, että mulla on mahdollisuutta saada niinku tosta high groundista vähän headshotia. Jos mä menen täältä, niin harva näkee mua. You know. Peliäly. Niinku Finlandielikas yksi sanoo. Peliäly on tärkeä tässä pelissä. No cap caps. Nää sienet on kyllä juttui, bro. Jengi meinaa antaa niinku mulle headshotia, että näitte. Mä sanoin just vielä muuten, että joo, jos mä otan tän, niin jengi antaa mulle headun. Ja sit se onneksi jotenkin osu, mutta ei osunut. That's skinny boogie, thanks god. Se äijä on jossain tuolla, bro. Ei se oo voinut kiertää mistään. Aat on tuolla. Yo, wagwan. Are you bambito? No bro, mulla on kaks flopperia on tullut oloa.
Bro, mä en jaksa puskea sua, bro. Oi, bro, mikä tää on tää bloomi? Check me out, boom, bam, bam. Mä haluan tulla, että se tulee vähän lähemmäs, bro. Tuu vaan rohkeasti lähemmäs, mä en saa käy sun luuttiin. Mä vedän sitä tuonne alueelle, ja sit mä annan sille 1-2. Nyt jos ampuu mua Stormista, niin se on sit keissimpi asia. Wow. Ammon omanisen, bro, miksi sä jäit sinne? Ammon omanisen, jengillä ei ollu mitään hyvää asia, ei niinku yhtään midi. Matsku? Ei matsku, kato oli niinku niin bambi. Okei, low key tohon ja yks uinti keissi. Hati anna mulle minei. Hiiii. Nyt sä ainakin tiedätte, miksi fammas on... Ui vitsi. Siis kerran mulla kävi striimissä silleen, että mä saan niinku 4-5 levyä peräkkäin. Mä olin vielä jossain areenassa, niinku tuli buh. Hei, mun niinku ääneefektit vielä. Mä vähän pelästyin, bro. Like no cap caps. Tossa on kalaspotti, mä toivon, että siitä tulee jotain nami mulle. Koska nami on aina... Ai, sinne meni 2 HP:tä turhaan. Just mein niinku vielä bro tänne jonnekin alueen. Like god damn. Yeah. Wagwan bro, joo nyt on hyvä. Oi tuolla äijä. Tääks nopee uukkari tästä? Silleen kiertää tästä vähän tietää. Ei peliäly kuitenkin meillä hallus niin. Joo, trappi on needed. Oho, vitsi tää alue hittaa paljon. Siinä on flopperi. Nyt sitä alue hittaa paljon nyt bro. Nyt jos joku ampumaan, niin mä oikeesti en jaksa. Kyllä on pakko vetää yksi vielä, ei tarvi säästää. Yo fam! Täälläpä jengi on kalastellut. Bro, 1 mini, 2 mini, onks kova? Yes. Mini please. No way, mä oon niin lovi. Jos mä kuolen vaan siihen, että mä oon lovi. Mutta se on toinen flopperi. Okei, jollain muullakin on näköjään flopperia kannan sinua. Muutaman kappale, siellä menee äijii. Häks nää jäljellä muuten? Toi tappelu muuten äsken, mä menen alueelle bro. Ehkä mä löydän jossain matkan varrella. Mä mietin, että vois mennä tonne, kun se taisteli äsken siellä. Onks se äijä? Mulla tarvii 1 mini. 1 mini, jos mä löydän maassa, on tosi ihana. 1 mini, ei 2, ei 3, vaan 1. Tai 1 iso pottu, sekin olis. Oho. Gotta be prepared bro, gotta be prepared. Wagwan. Bro, taistelkaa siellä. Mennä tästä pikkusen, tiedätkö, peliälyllä eteenpäin. Peliäly broda. Amon omanisen. Aha, jengi on vetänyt siellä keissinä itselleen. Bro, miksi sä oot noin niinku, wow. Tuu taistelee bro. Okei, matko määrä skidi keissien derus. Hop, hop, oo. Pitää oottaa oikeet hetkeä bro. Pitää ottaa oikeet hetkiä. Tässä vaiheessa sulla on iso aika pistää 27 likeä täyteen bro. Yksi likekin merkitsee jotain. Yksi likekin on tärkeää. Nyt jos jokin legit oikeesti tuolta roteittaa, mä annan sille not capping. Mä en vaan näe tuolla. Tää tällainen nopea. Op. Op. Ota. Musta tuntuu, että jengi tulee... Amun omanisen bro mulle... Aha. Okei. Okay. I like that. Yeah, I see you. Come on. Joo, naatit ois kyllä kova tässä hetkellä. Mitä vitsi, jengi on tuolla. Mulla on tää äijä alueella muuten chillaa huolella. Jos mä saan sillä annettu yhden iso herun, niin sit se ois GG. Hyvällä tavalla. Jengi rotation casei nyt jo. Mitä missä alue on?
on niin lovi. Okei. Okay. Peliälyllä mennään liikkeelle. Mee, yksi iso pottu. Hoitipuro, mulla on pakko mennä täältä, vaikka mä en haluis. Oh my god. Nappiko kiertokeissiä jopa. Campfire, ei oo mitään muuta. Oh my god. Jos mä voitan tän vielä peli vielä niin ilman HP, niin wiggu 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 bro. Joo, matkutilanne kyllä skidi keissi. Okei. Okay. Yks nopea high ground. Yes, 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 yes. Dips bro, dip, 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 mä en tiedä miten voi oikein vielä sinne syössä vaiheessa, mutta eikä sulla oo mitään myöskään. I am. Oh, mun omani se. Yeah. Oh, 12 rokettia nois minulla. Kolme jäljellä, okei. Okay. I see you. Eiks yks tuolla ylhäällä? Mitä onks sulla high ground? Herää, herää bro, we chillin', we gillin'. Yeah bro, walk one bro. Hata yks kaks roketti tonne, yks kaks. Ei paljon, yks kaks. Tohon kohtaan kun mä oon raketin, niin se on hyvä. Ah, meitä on kaks enää. Sano mulle yks syy, miksi mä ottais high ground, niin sano yks syy. Yo bro, you dead. You dead now, brother. Man. Bro, look at this dude. Excuse me. Joo bro, säkin otat siitä osumaan kyllä. Joo chatti, jos minä voitan tämän sinä pillistillä minun kanavaa, okay, onko ymmärretty? Kato tää. Ah, se meni siellä, okei, okay, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Aloin mun mielestä tuolla päin, mut ihan sama mihin sä meet bro. Okei, okay, you dummy. Man, I high star in your time. High star. Oh. Pitäis kun pelillä tän kaa vai niinku tappaa tää? Legit jengi on kuitenkin alueella täällä päin, että I don't know what he doing. Sillä ei ole roketteikö, kokki. Kato tätä. Ihan kun mä en pysty taas bro. Jengillä on kyllä siellä, ei siellä päin. Täällä päin jengi ei shieldei, silleen se on vähän keissee. Aha, jengi loppu raketinos. Meillä on yksi sniper. Yo, wow, wow. Ai! Mulla on maskua kyllä vielä. Yo, walk one. Mulla tää on meikapelti, et se ei vielä lämmitellyt. Joo, toi tiputtaa mut alas. Like somebody! Like somebody. Mitä nyt? Yks trappi mä ois antanut sulle melkein bro. And you know that. You know that. Bro, you are really, really case äijä. Oi, tippu vielä alemmas. Palata R-raketteja.
Ui, yritin tehdä mulle Shake Lettos! Moro, ota isi, minä olen Okke Place ja minun nimeni on Dokke. Mitä ajat? Thank you for watching this video, this was a nice win. You know what we're doing. Monta tappaa mulle se oli. Oh no man, but we got the W. Tän takia Dokke Place on kalvin tässä tilat, bro. Fortnite Kingi 7 tappoo Victor Royale, se olis peace and love, me näet minun parissa, kun tulee kahden viikon. Tulee siis nykyään kahden päivän välein videoita, you know what time, mitä se jää sun friendille, vastapille, mummolle, papalle, vaarille, kaikille. Se olis peace and love, moro.